IGS, a.k.a. Joukis G. Mä kuule kun tulet, sua sutelee läpi tuleja ja kuule sun äänesi kun se pimentulle huutelee taas. Oltiin erottamattomat mut nyt kuitenkin erillä ja vaik koita porteis läpi niin en pääse millään. Lupasi et pitäisi susta aina myöstä ilman haleusva se kun tunsin sisältuskan se joka pakotti mut menee los haukaamaan happea kun tunteet mun taas tappelee ja se saa kalpenee astelee mut hangelle faaleille mut mä en palele. Mulla on paljon tunteet sisält alles mun pääni mun sisäinen ääni tuli sulatti sisäisen jääni mut miksi vitus ei olo oo häviä jouni on sisällä pääni ja se nyt vaan vituttaa niin vitusti et viinaa taas vitusti kiduksi sama lääketsi sivuksi enkin osalta mukama sovaa kipuihin vaik joo mä tiedän sen et niin oikeesti mä tahdo en mut on mun muutos jo paljon parempaa päin kuin uunes mä luulen et taivaan suuren rainbow mä näin otan puusta tuomeen kauneimman kukasen asetan sen rinnalleeni mielessäni paljon parempi kuinkas ystäväiseni mulla on vähän sanottava musta tuntuu pahalta kun ei paljonkaan aikaa tavata mut kun tavataan niin onhan se sen arvosta silloin mieles kelaa miten paljon teitä arvostan yes ja se tekee musta ylpeät ympärillä ystäviä jotka ei ympäriltä häviä enkä mäkään mihinkään on menossa on hyvin kielos eläti pelot enkä mä enää elä pelos niin ollaan niin erilaisia ihmisiä ja silti olla parhaita ystäviä. Mulla on syytä olla onnellinen syystäkin, eikä ole syytä syytä ystäviä. Hieno on se, että pysytty on välissä, vaik välillä jo luuli, että joku olisi välissä. Mut onneks oli vääräs ja siitä oppineena hyvä elää täällä ystävyyden voittaa. Istuniksi luona vanha vaahtera toivoo kasavoimi jo selvis rakkauden algebran. Kädessänsä kuva tytö joka himmenee, mut mieles muistot viiltelee ja vieläkin vanhat haavat kirvelee. Ei se aina natsa vaikka antas kaikkensa vaik kuinka rakastas ja jakas maailmastansa parha puolensa ei. Vaik niin tekis heistä molemmat, miksei auta vaik he rakastavat toisiaan. Tytön puolest pistäs poika tähdet satamaan ja olis vastas laituri jos laiva saapus satamaan pistäs palamaan. 1000 kauneita kympilää jos sais palaamaan. Tytön luoksees hetkeksikää. Jälleen illan tules on taas aika jäätyviä kyynelien virtavuolan puolesta yksinäisyyden. Eikä pysty poika mitään muuta sanomaan kuin miksi kaikki kaunis. Ja jos nyt todella puhutaan sit totta, niin voi sanoa ettei oo näin paskasti mennyt vielä koskaan. Koska koko ajan joudun kohtaamaan paskaa ja koko ajan kohtalaa sillä lisää viinaa vaan. Vasta tuules, huuda vasta tuulee. Jos vastaan tulee demoneit, niin vastaan tulella. Annan serenisuudella niiden luitakin ja istun ite alas ottamaan mun pullosta huikkaa sit. On vaan vaikeeta käsittää, et on lähtenyt käsistä, vaik mä kuitenkin vielä välitän. Ja vielä mä istun alla tähti taivaan ja kaipaan mun rakasta takas, mut pelkään ettei pumppuni oo palaamassa. Iltasin taas diapamia sen takia, että kinukahtas ja sänky tipahtas. Vaikka on voittanut yli tuhansia esteitä, niin ei vaan maahan mitä, et vasta tuuli vie mennessä. Vasta tuulessa kyyneleet kuivuneet, joku kato ylös kinä sielu uupuneen. Illan tullen on taas tunnelma tuleva, illan tummeneva tulle sun pohjal mielessä unelma. Vasta tuulessa voimat jo haihtuneet, joku kato ylös kinä sielu väsyneen. On niin pitkä matka jo hiduttaa. Tos mä chillasin yksin sängyl ja fiilasin vaan siitä, miten voi muistot taas alkaa juosta kilpaa, niin chiikasi valokuvia fotoalbumista ja sieltä löytyy vaikka mitä, paljon muistoi vaikka mistä. Ja kun arvostan niitä enemmän kuin mitä, niin ne hetket elää mun veressä enkä tuu unohtamaan niitä. Niillä mä rakennan mun sielulle palatsia, siihen ei kuule tarvita hieno auto tai massia. Ja tää miehen alku on nyt kovin onnellinen siitä, et sopii korillinen. Hyvin muistoi mieleeni en olis voinut tehdä tästä enempää haikeeta. Te kaikki mun tutut ja kuulijat teitte tästä taidetta. Vieläkin moni biisi saa mun silmääni kyynelinen. Herättää tunteet vierinen, muistaa ees polttaa vieläkin. Ja sit pitää muistaa nauttia hyvistä hetkistä. Tai parhaat hetket voi olla vaan siinä tekisin mä mitä vaan. Kaiku on kova ja kavala, ikävä kamala. Ei kyke tavata taivaan satajasi samalla. Salama valtava iske ja piiska. Mä huuda ylös itke taas kai punosen pintaan. On kelannut kuolla
kuolemaa jo pidemmän aikaa, kun mun fajal todettiin sydämessä paha rappeutuma. Se voi lähteä mun viereltä tosta ihan koska vaan, mut niin ihan kuin kuka vaan voi lähteä ihan koska vaan. Ja kait siksen tavalla pelkää enää kuolemaa kamalan, kun virta synkkä maan ala vie ihmiset vaan. Jos on tehnyt jotain ihan vitu kamala paha tahalla, vienyt hengen ihmiseltä tai vastaavaa. Olis siisti nähdä viel biologisikin vanhempini ennen kuin niiski aika jättää jarkus on silmät kiinni. Viime kohtaamisesta vuosia jo päälle 18 kulunut, kun mä olin silloin 5. Kyl mä oon jo vielettinen mun eteen, mietti tieni niiden luo tulla varjos tulos ja tervehdiji. Ja vaik mua sale jännittää se tilanne, niin todella ota hetken jolloin kova mies matkal taistelus toiseen. Taistelus toiseen. On mun tunteet mun tokalla rankka paskana, ja siksi mennä jaksaa enää täällä matkata. On vaan liian raskas taakka päällä, ja se taakka painaa yöllä ja päivällä. Ei se anna rauhaa eikä täällä pysty nauraa. Mitä mä voin tehdä, jos ei kuka pysty auttaa? Se on se tunne, kun ei mikä tunnu onnistuva. Ja vaikka koittaa ponnistaa, niin silti jalat tontuvaa. Väli vakava, silloin vakana makava. Vastassa varmaan 100 paskanaamaa vailla saalista. Se on mun elämä, et leikki täällä elävää. Ja sekö muka elämä, kun edes huvittas herättää. Mut se nyt on vaan niin, et on pakko yrittää mun rakkaitten takia, kun rakastaa mun tyttöääni. Aine kaikki on vaan siitä, miltä näyttää, eikä aina pysty pysy kasas täysin voimi käyttää. Ja se satuttaa ehkä eniten, kun enää ite edes tiedä, et voisko joku auttaa, jos niin itse. Jälleen kerran mä vedän mun miakka kivestä, ja sil torju pari iskuu. Kunnes iske takas niin, et demonin puolen jäi. Viime ajat on pistänyt väkisi kelaamaan, miten väkinäis on touhu, kun ryneistä pihalla täällä. Posse makaa taas lääkeistä meston selällä. Kaikki valve unista ja budist houri mestaa ja perässä. Perä mistä sattuu jengis herätää. Kammoja eli se kerätää, jos niityt vittu löytyis enää. Naurain taas ylös nousta reteen, kaikilla hauskaa hetken, mut sit mielet jokaisen jakata pelätte. On vaan liian helppoa vaan lukutaltansa, ja kun kamassa valtansa, niin se voi olla kuka vaan. Ettei jolloin enää kukankaan, kun värkki käsis ja nurkantaa muisto mielessä. Joskus oli lupaavaa. Pari viikko menee ja jo hautakive haikee kaiverrettaa kaverin tän monen parhaimman nimeä. Se saa ystävät ja suvun suremaa miettien. Ei elänyt unelmaa ja kaikki johti kuolemaan. Junat lähtee ja junat palaa, mut ei kaverita pysty ole aloillaan. Kulkee alikulkutunnelissa, olin on altistunut huumeisiin ja vatsas pelkkä nuudeliin. Staceit vaihtuu ja silmät painuu, kiinni kova pova, yksi speedi ja kokaa. Ei kai koskaan uskonut, et omalla kohdallaan on kaikki kohdaltaan ja katullakseen kovan soramaan. Pelkääkö kuolemaa? No en mä tiedä, mut mitä väliä sillä, jos ei enää välitäis mistä. Oli noida kehäs, ettei oo siitä tulos pääsy, ja nyt esit joudun neuropsykologi puolen kääntyy. Onks se elämä, ku aina vituttaa, ja kun kattoo ikkunas, niin ei oo kuka sil vilkutamas. Ja nyt sit istaahan taas mun tuolini kikuttaa sitä samaa rataa. Pistä pöytä taaskin pari patamaata, vaaka pime povamaana. Itelleeni paha, mä en tarvii paljon rahaa. Haluun mielen rauha, onks se liikaa pyydetty tai liialti vaadittu, ettei aina jauhe sama paska. Aina mieltä painamassa, epätodellinen olo painaa, eikä tätä meno vaadi paljoakaan enää aikaa. Ette pysty pistä vittuakaan vastaamakaan, vaan maan alla kohta taivaan palloja. Voita ittees, katso mun silmiini, luota ittees. Vasto elämäskin aluilla, sanotaan lapsi aamu jo valmiit varuillaan. Minne vielä tuut, minne vielä meet, et tuu yksin ole, kai sä tiedät sen, et mä autan ja auran sun ties. Välitän oikeesti ja kuivan sun kyynelle, mut en anna sun enää, koska mua satuttaa. Ei enää luonas pysty olemaan, ei oo enää luottamusta, tekos vei se kokonaan. Muistaaks back in the days, saatiin tähdetkin tippumaan, mut enää vaan aina pelkkä itkua. Oli rakkaudesta liian sokeena, erottaa, ansaitsen kohtelua parempaa. Yeah.
Tässä mä istu katse taivakannen alttarille ja kai salaa toivo eteen keli laskeutus mun vierelle. Olisi vaale puukunsa päällä ja ettei silloin olis kiire mihkä, niin toivoisin et se olisi täällä. Eikä mulla oo väli ku et soittaisit kappale kanteleel ja et hymyilisit siinä mua katsele. Ottaisit mut katveeseen sun siipies ja sit yhdessä sun kas lennettäis se lento viiminen. Joo mä pienen lapsen näin talunis yhteen keli oli pahasti sattunut silloin silmät vedes kelasi et mitäköhä ihmet on sillekin tapahtunut, kunnes tajusi et se onkin kaikkensa antanut. Silloin se avas mun pieni silmi ja vieläkin on siitä mieltä et pitäisi lujasti siitä kelistä kiinni. Auttaisi parantaa haavat sen siivis ja vaik mun voimin viimeisin jeesaisin sen takasin lentoon.